Skenaariotyö on yksi tulevaisuuden tutkimuksen ja tulevaisuustyön menetelmistä. Eli vaihtoehtoisia tulevaisuuskuvia, kun on hahmotettu 3-4 yleisimmin, niin skenaariotyö on sitä, kun laaditaan polut, eli tiet näihin vaihtoehtoisiin tulevaisuuskuviin. Se on sillä tavoin hyvin konkreettista, että se tapahtuu yhteistyössä eri toimijoiden ja ihmisten kanssa. Se ei ole yksin tehtävää tai itsenäistä työskentelyä. Eli keskustellen, dialogilla päästään eteenpäin ja koko aikaa rikastetaan tätä prosessia. Skenaariotyön kautta yksittäiset henkilöt ja organisaatiot voivat toisaalta varautua tulevaisuuteen ja sitten yhtäältä suunnitella tulevaisuutta, ja kaikista proaktiivisin vaihtoehto on sitten se, että myös vaikuttaa sillä omalla tekemisellä tulevaisuuteen. Sote-alan näkökulmasta järjestö ja yrityskenttä voivat hyödyntää ensinnäkin oman tulevan toiminnan kehittämiseen, eli yhtäältä suunnata sitä omaa liiketoimintasuunnitelmansa ja strategisia linjauksia siihen suuntaan, mikä on toivottavaa heidän toiminnan kannalta, ja toisaalta vastapuolina niin kuin välttää tiettyjä asioita peilaten siihen ei-toivottavaan niin kuin tulevaisuuskuvaan. Yllätyksellisintä tässä skenaariotyössä on se, että tällaisen ryhmätyöpajan jälkeen ei oikeastaan ikinä ei ole samaa lopputulosta ja paljon tämmöisiä niin kuin ennakoimattomia elementtejä, jotka syntyy sen keskinäisen dialogin kautta, mitä viedään sen vaikka työpaja-iltapäivän aikana. Jotta skenaariotyö onnistuu, niin siinä täytyy heittäytyä ja ajatella omille uskomuksilleen vastakkaisesti, eli aika villejäkin ajatuskuvioita. Skenaariotyön kautta olen oppinut toisaalta tästä menetelmästä ja olen oppinut kuuntelemaan ja näkemään toisten organisaatioiden edustajien ajatuksia ja tavallaan heidän toimintakenttää ja maailmaa ja suhteuttamaan sitä omaa tekemistä ja toimintaa myös niihin.